Joo, vähän on taas, no niin, ei tarvii laittaa keikko. Vähän on myöhästynyt tää projekti, kun tuo sulet lumenut. Häh? Just silleen. No niin! Toinen yksi on lähtenyt täältä ja toinen on enää jäljellä. Kelle sä luet kuvaa? Joo. Kuva tätä Elmerille. Noniin. Tää on siinä yksi runkoja vieläkin kyllä jäljellä jonkun verran, mutta joo. Tässä on nyt sit valkeampi runko, mut on tässä vielä ihan viitosti tehtävää. Nyt on vasta niinku kasas tehty. Sitten on sähköt, kaikki valot. Sitten tänään me asennetaan oikeastaan ei muuta kuin Forks-ringit laitetaan tänne ja sitten joo. Eipä meillä muuta. Käytätkö tällä? Koko lössi tuli laittamaan 2 Forks-ringkiä, mutta eipä mitään. Ne ei oo kyllä koko leska, mut melkein. Noniin, moro. Now we got the pumpus off. Kyllä joku tämä teki inne. Ja meillä on siellä merkinnät. Mitä vittua? Eikö niin on toisella puolella? No joo, tossa näkyy merkintää. Tuolla on toinen ja... Sitten me ruvetaan nyt katsomaan. Ei meidän tarvitse laittaa merkintää, tässä on ihan kunnon jäljet. No, ihan sama, varmuuden vuoksi. Nyt me sitten ruvetaan... Kyllä joku sitä paino. Mä painan. No hyvä Eetu. Mä kysyin, että miksi sun etujarru ei toimi. En mä painanut sitä. On se fiksu. No mutta joo, nyt me ruvetaan näitä mun Forks-rinkkejä. Puilasta maksaa 10 €. Missäköhän ne on? Eetu, missä ne on? Tossa. Tässä. Aika helvetin iso, mut kuulemma pitäis niinku kutistua kuitenkin, mut katsotaan miten käy. Toivottavasti kutistuu. Ai, usko uudelleen. Katsotaan. Ei, no ihan vähän näkyy tuolla. Ei näe kunnolla. Me ruvetaan näitä Forks-rinkkejä tässä säätämään. Siis aivan 110% varmasti tulee menee aivan vituiksi, mut ei se mitään. Ei oo messumappo. Kunhan se on semi-ok. Eli... Niin. Mä kuulin, että sä alat kattoo YouTubesta jotain paskaa. No ei, no niin, eli kattokaa se. Eli nyt on tutoriaali miten tehdään, tai älkää ottako kyllä meiltä mitään tutoriaaleja. Me ollaan aivan amatöörejä. Meikö, että no joo, varmaan 99% katsojista tietää enemmän kuin me, mutta... Tuossa on nyt tutoriaalivideo, eli tää on Forks-ringistä, kun pitää lämmittää, niin se rupee shrinkka. Älä huuda! No niin, eli mihin mä jäin, kun mä huusin tuolle Valtterille. Niin, että otat Forks-ringin, tähän sitä rupeatte lämmittää ja sit se vaan menee. Tää oli ihan massiivinen siinä alussa. Hiljaa. Joo, sitten sit vaan lämmität, niin miksi tää ei tarkenna? Tarkenna nyt. Mulle sekin se pystyy. Joo, noniin, pystytä sitä. Kato saatana. Oota. Heti kun... Älä sitä, kun se ei mene. Ei se mee. Teet nyt ekanen alut. Teet alut eka. Noniin, otetaan pois se sulle se asetti. Mä puolin kuuma. Varo perkele mun kättä. Hei, oota. Tää menee vino. Ui vittu. Hui. Leo, varo se jarru myös. Tulee se jarru vittu sitten tulee. Tiedätkö mitä lämpötilaa sä käy sitä? 265. Enemmän. Eh mun sormi! Pömpöttääkö? Joo, no niin, tää on jälleen vaikka yhä kädellä. Me ollaan joku tätä Eeton lämpöbiisiä vastaan. Ei! Tätä ei voi... Älä usko niin. Se on pelkä satu. Musta barbaari. Ei. Meillä on nyt tällainen tilanne, että nyt se on tälleen ja... Joo. Me Missä se pumppu meni? Mä vein sen ulos. Totta. Sitten meillä on täällä tää vakioputki nyt. Laitetaan se nyt kiinni. Sitten näin. Mitäs myötä? Niin, vois ruveta leikkailemaan niitä toisia näitä Forks-rinkkejä, niin voi ruveta sitä tekemään. Ja hitto tää musiikki on kovat, ja tässä klipissä tulee varmaan ihan paska, mut ei se mitään. No niin, tuli. Kiitos vaan laajoittaneille, tuli kakut tänne talliin. Pikku tallisnäkki. Let's begin! Me ollaan sivistyneitä ja sit meillä on tää neandertaalinen idiootti täällä. Ei vaan voi syödä normaalisti. Jätkä jos kysyt, onko tossa pähkinää. Kato, on tossa pähkinää. Voit vittui. Nyt ei kyllä tuu blondeja ollenkaan, kun ne näkee tänne. Reeli, tuli aivan paskat. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta toi vetää tolleen ja sitten viivuu ja sitten katsotaan repötystä, mut kato. Kaukaa se näyttää ihan semi-hyvälle. Laitetaan vaan jotain mustaa teippiä noin kohti, että käy yli. Kyllä me enemmänkin tarvitaan. Mut se oli ihan hyvä. Varmaan me 3. Minä. Ei sä oot aina ollut kameraman. Minä ja heitä ei ole koskaan saatu alla.
Hei, täällä on nyt tää vielä. Täällä vielä. Älä kuvaa, kun ei vielä valmiit. Tää pistää teepala jo tänne. Ui. Kiinni. Sano se Elmerille. Tossa on ehkä vähän sisari. Ja sitten Siellä on rengas. Ihan no niin, siinä oli kierteet. Siis oliko se sisari? Mä luulen, että se oli Tää jatkaa niin pussia, että se pistää joku vakio pultteen. Kro! No face. No face. Ai! Timber! Hetkinen. Eiks nää toista on pidempi? Leo, mitä? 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 Mitä sä haluat multa? Mä haluan. Eiks täällä on yksi vitun pitkä? Se on minä. Mihinköhän tää kuuluu? Elmeri. Sitten täällä on tämmönen Yamaha Y100 runko. Sitten siinä on joku toinen Yamaha Y100 runko. Ja täällä on jotain kilppeitä ja... Sitten Anna mulla akkuu Älä koske! Siis tukas katsomaan vaan. Koko vähän on. Se kuva edelleen vaakataso. Sieltä tulee niinku... Ota pois. Kattokaa miten sieltä tulee mukaan. Mitä vittua? Oota. Oi. Vittuun se Coca-Cola. Älä nyt enää sitä pyöritä. Ai että, ui mitä silppua. Miksi tää meni kireelle nyt? No kun siellä on sitä paskaa välissä. teit uudet kierteet sinne. Nää! Missä se No niin. Kato kun se pikki tänne. nää rupee nyt sählää tätä eturengasta kiinni. Niin. Hei. Oi vittu. Leipää. Se on siinä. Se on täällä. Meillä on tässä meidän juustonaksumies. Mitä vittu kyllä? Onko se nyt? Laittaa kiinni, eturengasta laittaa kiinni. Menee vittu. Eikö mukaan? Mitkä mietteet? Eikä mä nyt antaa Elmerin paikan. Vittu kun mä sählään aina näitten vitun pulttien kaa. Mitä sä äkki sähläät sinne? Missä on tää Akselin? Siellä on meidän juustonaksu. Ai se vieläkin kuvaa. Sä oot sulla kädessä vitun nilkkiin! Kun sä et sanonut mitä sä et. Siis toi jatka ei sanonut mitä se etsii, se vaan vittu säälätä. Okei, ehkä mä teen nyt tän mun mitä mun pitikin tehdä, eli kuvata tää eturenkaan laittaa. Se taisi vähän mennä ohi jo. Mut mä voin esitellä tän Okei, nyt varasta. Joo, lähti kävellä taskusta. Oot, mä tukan. Rupea laittaa niitä varmistuspultteja toiselle puolelle. Ei, ne on kilopultteja. Laitatko ne sinne toiselle puolelle? Mitkä vitu? Hetkinen! Mitä nää on? Ne oli tältä puolelta. No miksi vittu tossa on sit 4 pulttia vieläkin? Mä otin ne tästä maasta ne. Venää. Siis ne menee tuohon. Ne oli takaerro varmaan. Eikö etuerro? Niin muuten onkin. No niin, sitten laitetaan pumppuja vielä. Pumppusuojat sisään. Ei mitään. Joo, ei. Se voi vaikka blunata. Mut sitten... Mut sit pitää vielä tää änkkä. Nää edestää. Laittakaa tilanne. Kädet vyölytään. Juustonaksu. Välipilli. Ei kun vittu. Joo, ei toi oikein taho pysyä tuolla sisällä, niin se pitää jotenkin saada vähän Sitä pitää äkkää liikuttaa Tätäkään ei voi liikuttaa enää, kun se ottaa jo tuohon valmiiksi kiinni, niin... Tätä on jotenkin... Siihen keksitä. Heitä keulaa. Joku patentti. Meidän iso Valtteri laittoi etumaskin kiinni. Mikä vittu etumaski toi numerokilppis saatta näyssä. Juha katkaa toi. Etsimme 5 minuuttia. Pulttia. Se oli koko ajan tässä seinässä. Kato se standaa siinä. Nyt tehdään me... Oho, vittu. Tehdään me konfirmi, että se on oikeasti se pultti. Oliko se tässä? No niin, mistä sitten nää taas on? Mulla. Miksi sä niinku otit ne pois ja pistätte takaisin vittu? Koska, no... Että ne mahtuis. Kuka vittu jätti ton palan kakkua tohon? Varmaan Valtteri. Eipä mitään demoodassa samalla. Imuraissa sit. Kämä imuraamassa. Mä kuvaan. Kuvaatako sä imuroit? Ota semmonen kuva, missä mä esitän, että mä teen moottoriremman. Joo, mä esitän. Tulee tulppake enemmän. Se oli Jussi Finni, joka oli räjähtää. Jussi Panula. Miksi sä... Siis tää on meidän community, et sä voi pistää tonne Meidän tänne. community. Black Lives Matter community vittu.
Veikka. Milloin me editoidaan tää video? Laitetaan Eetu CV tohon. Olisiko meillä mustaa teippiä tällä jossakin? Vittu me ollaan vaan. Nää videot menee Eetun CV:hen. Joo. Ei jumalauta. Tuleva työnantaja kattoo näitä videoita. Sä haet näillä kesätöitä. Sit mä oon kokattu. Sanottiinko mä siinä vaikka osoite, et me... Hei nyt tää on tippumassa tää yksi sieltä. Meillä on varmaan 8 minuuttia klippiä Eetun naamasta. Ei mitä vittua, mihin tää meni? Mikä meni? Tää on hauska, kun me ollaan 3 jätkää tallilla ja 1 duunaa ja 2 sekoilee. Et arvaakaan, mutta mietin just aivan täsmälleen. Ei mut Veikka, tää tämmöisessä Veikki-kolmassa, et sä nyt tälleen vaikka kumia polttaa. Helmeri. Mitä vittua EVG soittaa? Moi! Halo? No? Joo, mutta sano videolle vaikka EVG. Äijä on profi! Five Nights at Freddy's! Niin että haluatko sanoa jotain tähän? Mihin? Tähän kameralle. No, Pillupora 13 vaikka. Okei, no sama niinku laittaa, editoida. Mä voin editoida seuraavina, mä editoin siihen Helmerin naama. Tästä oli ihan vitun mintti, Sä oot paitsi kuitenkin tähti. tuohon vähän Ei sähköteippiä. tullut, Vähän sähköteippiä tohon. Hei, ymmärrätkö EPG, paljon se tulee kunnioittaa meidän kommunitissa? Mikä vitun meidän community? Ei me olla mikään... Team Flow! Meidän 15 subscriberia, jotka kaikki koostuu meidän Sigma Valtterin surmaalista. Nyt mä ruvetaan siivaa. Chigon paadada. Äätukin siivaan alas sen lehmäkäsillä. Mitkä fiilikset? Vituttaa. Kello on liikaa. Kello on liikaa. Juu, me ollaan nyt viimeiset 2 tuntia pelattu täällä Clash Royalea. Me sistittiin tää talli. Mä en tiedä, huomattavasti vielä eroa, kun tää oli tällainen. Siis kyllä me niinku laitettiin, tossa on nyt kaikki niinku yksin kamat ja laatikot noin siistit ja tossa on niinku nyt tilaa ja kaikki tälleen. Tää on niinku siistit tää talli. Yksin vaan ottaa tässä, et Cap Auto Call rupeat tekemään vähän cashittelöitä, niin sit vois mennä hakemaan sieltä vähän korttia ja sit mä otan, että sähköt tulee ja... Juu. Ei sitä kortilla ajeta. Vittu näistä kyllä tuli. Juu. Ei, älkää kattoko noita. Noi näyttää ihan superkaukaalta niinku ihan ok, mutta heti kun ne vähänkin lähemmäs. No juu. Juu. Moro. On kilven vuoro, eli meidän ihana Eetumme on laittanut meille tänne. Se on tehnyt tällaisen Älä näytä saamaan, koulun käsityössä tällaisen hienon kilven, joka menee sitten niinku tohon tolleen niinku Mikä vitun kilvi? kilventelineen. Sitten tohon tulee kanssa, kato valo, niin tää on aika priimainen. Mä aika, ei tarvinnut maksaa kuin yhden ESN, niin tuli. Täällä on... Älä katso nyt sitä saatana saunaa. Ei vaan. Kyllä toi varmaan kestää. Jos ei kestä, niin sit ei mitään. Täytyy kilvet jostain perkeleestä, mutta joo. Ruvetaan katsomaan vähän, mitä me laitetaan tonne. Ai niin, hyvä käs. Esittelen nää tilasin peilit tähän yksin. Koska tähän on ihan laitella peili, niin tää peilipäivää. Hyvä kuva tullut. Täällä on just Vandamatarin mopon peilit. On nyt mankin tarkoitettu, mutta... Sitä on tarkoitettu siihen. Hetkinen, mihinkähän mä laitan nää? Veikka. En tiedä, meneeköhän nää sit tohon? Vähän. Otit tolle. Joo, en tiedä. Ei kun, kato. Tälleen, toho. Toho. Tulee hieno. Veikka. Juu. Otetaan tästä yksi. Oisit tehnyt sanakki kyllä. Ei se 10 lenkki. En nyt sua enää tehokkaana tekemässä mitään. Äijä rupes heti tässä niinku duunaamaan. Kävi. No vittu, mulla on tommonen saatanas tuntitappi. Kävikä? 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 Ja mun Bradocino. Täällä on ihan kesä. Kesä on tullut. Kattokaa ulos. Siis vaan niin iloinen. Täällä on niinku... Paljon täällä on? +6. Oota mä katon. Se on niinku teepata kelit jo. Hei! Shoutout mun Rian Juka. Nyt vedetäänkö pois kaikki houstopaidat ja lähdetään rannalle? Shoutout tolle mopolle. Noniin, porataan tähän nyt tällaisia reikiä, että saa noin pultit tästä. Heitä katon talliin sit kiinni! Miss valo? Ota valoa! Meneekö se? Kuka toi on meillä? Meneekö se? Älä nyt saatana työllä sitä valoa kuin miskä on mun silmiin. Miksi ei tämä nyt perkele tarkenna? Tapa itses hama.
Mene, joo, en mä tarvii sun valoja, mä pärjään ilman. Mene helvettiin siitä, mua ahdistaa. Ahdistaa! Joo, siihen se menee, no niin. Ei, Pekka mä hävisin. Täällä on iso kulmaan laita. Menetkö Mene nyt helvettiin, saatanan vuoraa. Otetaan rikka vittu. Eli tässä nyt sitten olisi, eli yksin kilventelinen helppo tehdä silleen, että jollekin kaverille niin... Tossa on takalokarin tai takalipan tällainen kiinnityskohta, niin sinne laittaa ton kilvenkin ja sitten se tulee tälleen... Totta kai jos sä nyt laillisen haluut, niin ei tää sit sulle oo, mutta... Kyllä tää on ihan tarpeeksi hyvä mun mielestä. On hieno, kiitos Eetu. Sitten vaan kiristätte tuolta ja laitatte sit vaan Mutta tää on ihan siisti, yllättävän hyvä. Toivotaan vaan ettei katkee. Jos katkee, niin vähän niboloi. Sitten mä perin Eetulta rahat siihen. Kaverin kohta velat. Saat velkaa mulle valkokrepyyt. Se oli siinä. Nyt laitetaan nää peilit vielä sit. Lähdetään satkaan vähän. Noniin. Kato! Onpa hienon näköisiä pisteitä. Se ois Veikko tässä taas ja tänään meillä on vähän vlogia tästä yhttä vittu. Miten mä saan silleen, että mä niinku naama näkyy? Ei musta. Sellainen, että mä kuvaan sua täältä takaa. Niin. No niin, se ois VL täällä taas. Nyt on Ei, mutta tää menee ihan roikin. kilvet. Tästä tulee väliä, kun tätä ei käynnistetä. Joo, sitten täällä on peilit. Älkää oliko nää vielä niinku lopulliset paikat, mutta tällaiset niinku about ja Tämmöset. just tällaiset. Sitten Mulla on jotenkin semmonen fiilis. joo. Tää on kyllä ihan paskasti. Tästä Mutta... tänään lähtee alapaa. Joo. Kattokaa. Valtterin vanha tuttu. Astu Valtteri. Tää pitää kyllä laittaa sun mankiin. Ai tää? Hei, jääkö sun mankis oikeesti tähän väliin? Ei. Niin. Ai että. Hei, joku näyttää vähän valoa. Ei, se Valoa. on likainen. Ei, Valoa Eetu. se on likainen. Ei. Oi, yksi tää on likainen. Tämänkin saa tulla ostaa. Tää on niinkun priimanen kaikin tavoin. Se on vaan likainen. Oi että. 50 cc lifan. Ei oo huudetettu, varmaan 100 kova majettu ja Joo. on priima. Keuli. Ai se revit tosta noin pussit pois. Jes, taas asennettiin varmaan 3 tuntia, 2 peiliä ja sitten yhtä tollasta kilpeä. Näin, sit syömään.